Kuka teistä pitää dinoista? What up? Tervetuloa Transformersin pariin. Tässä on Dinobotti Grimlock, paketti Grimlock, One Step, One Etap, One Passo. No ei vaan sama. Latapeli, skannaa, pelaa. Tällä skankatte. Niin siis Dinobotti Grimlock. Kuuli. Suu aukeaa! Grimlock muuntautuu niin, että käännätte sen ja vedätte jalkoja. Tää on vaikeeta, kun on kamera tai puhelin kädessä. No, niinku näitä jalkoja vedätte näin ja siinä on lava muuta. Juu, Grimlock. Sen kädet liikkuvat ja nämä sormet voivat käydä niin kuin näin. Ja sitten voi tehdä näin. Tää on cool figure. Toitko sinä toisenkin lempi? No toinenkin on ihan hirveä. Pitävätkö ne toisistaan? Ei.